Kun GIMP on asennettu, se ei näytä tältä, vaan olen vaihtanut kuvakkeiden muotoa. Ja se tehdään näin. Menemme asetuksiin ja valitaan tästä käyttöliittymästä Icon Theme. Ja jos nämä ovat alkuperäisenä valittuina, jotka ovat mielestäni vähän vaikea selkoisia, niin vaihdetaan tähän Legacy, eli se näyttää GIMP-ikonit, kuvakkeet sellaisina, kun ne ovat aina olleet. Tässä paletissa löytyy paljon erilaisia työkaluja. Ja ensimmäisenä ovat tässä valintatyökalut. Ja ne liittyvät myös tähän valikkoon. Ja näitä käytetään aika paljon. Valitaan kaikki, ei mitään, tai käänteisenä. Sen jälkeen tulee osa kuvakkeita, työkaluja, jolla muokataan tätä valittua. Ja alimmaisena on sitten työkaluja, millä lisätään jotain tähän kuvaan. Jokaisella työkalulla on paljon lisävalintoja, jotka löytyvät tästä. Ja kun muutamme tätä työkalua, niin vaihtuvat myös nämä valinnat. Oikeasta laidasta löydämme paletin, missä on siveltimet, kuviot ja fontit. Ja tässä alempana ovat tasot. Tästä valikosta löytyy myös taso. Ja tasojen käyttö on kuvan käsittelyssä hyvin olennainen toiminto. Tästä löytyvät myös suotimet. Suuri osa näistä ovat hyvin turhia, mutta täältä löytyy jokunen ihan järkeväkin. Luomme ensin uuden tiedoston. Voimme valita tästä jonkun valmiin mallin. Ja tulen tässä käyttämään vakiomallia tavalliselle näytölle. Eli kun tässä on valittu 1920 kuva-alkiota vaakasuunnassa ja 1200 pystysuunnassa, niin tällainen kuva täyttäisi tavallisen läppärin näytön kokonaan. Ja jos tämä on suurempi, se ei mahtuisi näyttöön, vaan sitä pitäisi skaalata eli zoomata. Eli luodaan tämän kokoinen kuva. Kuva, joka on luotu, ei mahdu tähän näyttöön, mutta voimme liikutella tätä kuvaa näin. Ja välilyönti näppäimellä saamme myöskin liikuteltua. Eli pidä välilyöntiä pohjassa ja klikkaa pidä hiirinäppäin pohjassa ja voit siirtää tätä kuva-alustaa. Täältä löytyy zoomauspainike, eli voimme valita jonkun toisenlaisen zoomaussuhteen.